reagoikaa liikkeeseen. Lähtikää tekemään jotain vastaan, ja kun hän lähtee tekemään vastaan, niin sitä alkaa tapahtua. Noin, ja... Ei tota, nyt kuva. Isona ukkona, niin... Isona ukkona, niin sun ei kannata olla täällä roikkua reunalla. Ja yrittää täältä saada hänen aika vahva käsivarsistaan niin alkuun. Jos sä oot enemmän täällä, niin ei tarvitse ämpyillä näitten hauvisten kanssa. Mistä sä löytyy? Melkein kaikkialta löytyy. Se on